Moikka Liis, moi. Täällä on taas Miss Vlog tekemässä siellä video. Ja nyt tulee tämmönen pieni video, että mulla on uusi puhelin nytten. Käytiin keskiviikkona Powerissa ostamassa mulle uusi puhelin. Kun tiistaina meni mun vanha puhelimeni rikki, ei enää pelittänyt, niin keskiviikkona haettiin uusi puhelin. Ja tää on tosi hyvä puhelin. Ja hyvä laatu, kuvia tulee, hyviä kuvia tulee tällä mun puhelimella. Ja ei ollut paha hinta tää mun puhelin. Ja suojakuoret tuli mukana. Sitten sitten tässä kestää akkukin aika paljon. Hyvin kestää akku. Ja hyviä kuvia tulee. Ja sitten tulee on vähän enemmän tallennustilaa kuin vanhassa puhelimessa, niin juu. Mutta tänään menee mummille yöksi ja tuun sunnuntaina kotiin ja ensi viikolla on sitten lyhyt viikko töissä ja sitten alkaa joululoma. Ja jouluaattona menen mummille varrelle yöksi ja lauantaina menen tuun kotiin joulupäiväksi ja semmoista. Mutta katsotaan nyt tuleeko videoita ulkoa, kun olis mä mennyt ottaa kuvia ja semmoista. Mutta nähdään. Moikka Liis, moi.